Sekin sinne apatille. Se ottaisi ihan mistä vaan, kun saisi nyt äkkiä maitoa. Mutta nyt ei ole nisiä tarpeeksi. On nopeet. Nopeet syövät hitaa. Älä mene sinne. Onneksi sananmukaisesti. Sandra, meppä silleen näin, niin ne oikeasti mahtuu sinne tisseelle. Ja kaapu. Kasia on ilman tissiä. Nyt tää täällä. Ei kukkis. Katso se. Onks tää se iso justi? Minä. Sinne pistät sille. Nyt ei just oo tissiä vapaana. No nyt sä hoitaa saa. Tämä on hauska, kun mä ei nyt enää ääriset toisilleen, kun siis niin Kaapo ei tule. Noin, Kaapo pysyy kaukana. Ei tule häiritse. Sä jätti virvit sissistä. Nyt ei saa mennä lähelle, kato toi Sandra puolustaa nyt pentuja. Siis sulla on semmonen kanssa koko ajan meno päälle. Sinä tiedät kyllä mihin haluat mennä ja muu suunta ei kelpaa. Kyttää minua tätä. Ah!
sitten nätisti ja säädetään. Nyt on hyvä koiran karvat. Varovasti, varovasti, siellä on niitä pentuja. Siellä on niitä pentuja. Pitäisikö ne viedä tonne omaan paikkaan? Ei omaa paikkaan. Jos ne rupee nukkumaan. Nukkumaan, niin ne tarvii sen omaan paikkaan. Viedään kohta, kun nää on loputkin ja se on syöty. Viset käkyy! Jäi se videoksi. Peruutusvaihde vielä toistaiseksi. Tuonne korva tuohon lähikuvaan. Ei no häntä! Niin. Aina vaan sieltä emusta. Mitä kannaa tuon? Sä! Kus pissit nyt siihen sitten?